Ja tää on äijäbalettia. Minkälainen ikähaitari meillä äijillä on? Minä olen nuorin, 59. Ja Arvi on vanhin, 79. Yeah. Hyvä Arvi! Onko teillä joku missio, onko teillä joku sanoma, mitä te haluatte meille ja kaikille kotikatsojille jotenkin välittää esityksellänne? Mehän olemme tosissaan, mutta huumorilla. Mutta se meillä on, että vanhat äijätkin voi tanssia balettia. Todella. Se on oikein. En ala, olkaa hyvä. Kiitos. Arvikin siellä vetää.